Hei kaikille. Oikein lämpimästi tervetuloa Sydänliiton verkkoluennolle. Teemana liikutaan yhdessä isot ja pienet. Me käytetään tänään Livestorm-nimistä alustaa ja toivottavasti näette sieltä hyvin diat, kuulette mun äänen ja näette kuvan. Lisäksi siellä sivupalkissa on chat-kenttä, jonne mielellään saa laittaa kommentteja ja kysymyksiä, niin me pyritään niihin tänään vastaamaan. Tämä tallennetaan, tämä verkkoluento, ja se on jälkeenpäin sitten nähtävissä meidän Sydänliiton YouTube-kanavalla. Oikein lämpimästi tervetuloa mukaan. Meidän otsikkona on tänään Liikutaan yhdessä, isot ja pienet, ja meillä on aikaa tässä tuommoinen kolmisen varttia yhdessä tämän teeman äärellä. Ja tervehdys täältä Kauniaisista. Pääkaupunkiseudulta. Mä olen siis Annu Kalapappila ja liikunta-asiantuntija Suomen Sydänliitossa. Ja mä olen nyt Elisan kanssa jutustelemassa ja miettimässä vähän näitä perheen yhteistä liikuntaa ja mitä kaikkia asioita siihen vaikuttaa. Että kiva olla teidän kanssa tässä mukana, mutta niin kuin liikunta joskus yllättää, niin yllätti nyt tämä tekniikkakin. Eli kävikin niin, että harmiksemme tai harmikseni te ette näe nyt minua, koska mulla ei nyt jostain syystä kamera toimi, mutta toivottavasti kuulette minut hyvin ja minä ainakin kuulin Elisan tosi hyvin. Että kiva olla teidän matkassa ja mennään tällä kertaa näin. Loistava juttu. Näin me ollaan sopeutuvaisia niin kuin, ja joustavia, niin kuin liikunnassakin kannattaa olla. Mun nimi oli tosiaan Elisa Luomaranta. Mä toimin meillä Suomen Sydänliitolla terveyden edistämisen koordinaattorina. Ja lisäksi oma tausta on sitten ryhmäliikunnan ohjauksessa ja näiden omien 6-8, 6- ja 8-vuotiaiden tyttärien liikuttamisessa tässä käytännön arjessa. Tänään tässä webinaarissa on luvassa uusia ideoita perheen liikkumiseen. Mietitään ihan konkreettisia käytännön vinkkejä, mitä meiltä perheet paljon pyytää. Miten liikkua koko perheenä, ehkä koko sukuna, mitä ideoita sinne lapsille tarjolla ja miten siihen itse vanhempana ja isovanhempana osallistua. Lisäksi tässä webinaarissa mietitään ihan konkreettisia vinkkejä, miten sitä lasta innostaa liikkumaan. Me tiedetään, että lapsia on hyvin erilaisia, ketkä on hyvin luontaisesti innostuvia, herkästi innostuvia liikkumaan ja niin päin, että saa sisään sieltä piholta touhuamasta oikein hokea. Ja sitten me tiedetään, että on niitä lapsia, joita saa vähän keksiä erilailla kielikeskellä suutakin, että millaisia liikuntavinkkejä heille keksisi, niin niitä tänään vähän yhdessä mietitään. Ja loppuun sitten mietitään, että no mitäs sitten, ketä lomat koululaisilla on alkanut ja mistä niitä käytännön vinkkejä siihen liikunnan lisäämiseen perhearjessa vois saada tämän kesän ajaksi ja muutenkin. Aloitetaan ensimmäiseksi niistä uusista ideoista perheen liikkumiseen. Tässä kohtaa on tosi kiva, jos kirjoitat chattiin, jos näetkin jo tutun idean. Eli lähdetään katsomaan, millaisia meidän Suomen Sydänliiton neuvokasperhetoiminnalla, joka on 15 vuotta ollut Sydänliiton lapsiperheiden terveyttä edistävää toimintaa, niin millaisia ideoita siihen perheen liikkumiseen olisi meillä neuvokasperhe.fi-sivustolla esimerkiksi tarjoilla. Niin laita mielellään chat-kenttään, että jos sattuu näkymään jo joku tuttu, josta olet ehkä jo neuvokasperheen tai Sydänliiton liikuntavideoihin tutustunut. Ihan ensimmäisenä meidän olohuone-sirkusvideot. Nämä on sellaiset, mistä jos jostain liikuntavideoista yleensä meidät tunnetaan, niin tunnetaan juurikin näistä. Muistan oman serkkunikin kanssa jutelleeni, että hän oli koti-isänä ja kertoi, että mä oon löytänyt ihan todella hauskat semmoiset sirkusvideot mun tyttärille YouTubesta. Tällaiset olohuone-sirkusvideot. No siinä kohtaa kelpasi vähän röyhentää rintaa ja parantaa kaulusten asentoa ja kertoa, että tiesitkö, että ne on juuri siitä firmasta, mistä minä työskentelen. Ja sehän sitten nosti pisteitä tämän serkun silmissä. Olohuone-sirkusvideoita on huikeat 32 kappaletta. Kun meet meidän sivustolle, niin jos ei tämä sivu heti lataudu, niin syy on siinä.
videoita on todella paljon. Lisäksi tässä kohtaa muistutetaan myös, jos heti nyt menet sinne kurkkimaan, jos olet sen tyyppinen, että tykkäät webinaaria seurata ja samalla katsoa, niin neuvokasperhe.fi oli se sivu, missä kannattaa nytten vierailla, tai YouTube-kanava meillä. Niin tässä kohtaa on tärkeää vielä, että hyväksyt kaikki välttämättömät evästeet. Tällöin videot tulee näkyviin. Pian tulevat kyllä myös ihan sillä yhdellä hyväksymisklikkauksella, mutta vielä täytyy käydä sieltä evästeasetuksista hyväksymässä, niin saat nämä kaikki 32 video esille. Siellä on tehty vähän helpottamaan teidän oikean videon löytymistä sellaista jaottelua lähtien pienestä taaperosta vähän sitten isompaan taaperoon ja leikki-ikäiseen ja kouluikäiseen saakka. Tasoja on paljon ja siitä voi lähteä sitten hakemaan lapsen tasolle ja juuri teidän perheelle sopivaa videoa. Missään oikeastaan niissä ei käytetä välineitä, ehkä pehmolelua jossakin ympäri-ämpäri-liikkeessä, missä käännellään, mutta muuten oman kehon painolla, oman kehon osilla tehdään näyttäviä temppuja. Niissä melkeinpä kaikissa on ainakin vanhempi ja lapsi, ehkä kaksi vanhempaa, kaksi aikuista osittain myös. Paitsi että ne on mukavaa liikettä ja touhuilua, esimerkiksi iltahepuliin tai tiedetään, että nyt pandemian aikana, kun harrastukset on ollut vähillä, niin siihen energian purkamiseen siellä kotioloissa, niin sitten niissä on tosi tärkeä se läheisyys ja hyvän mielen yhteinen hetki, mitä toivottavasti nämä videot tuottaa. Pizzavideo on esimerkiksi semmoinen, mikä saa nauramaan jo pelkästään siitä katsellessa lapsen nauraessa, kun vanhempi siellä täyttää lapsen juustoilla ja muilla herkullisilla täytteillä. Eli ajatuksena ihan vanhakunnan pullataikina leikkiä, jota varmaan itse kukin meistä on joskus joko joistain lapsista leiponut tai itse ollut leivottavana. No, katsotaan, tuleeko chattiin, että oliko olohuone sirkus teille jollekin tuttu. Mielenkiinnolla sitä tuossa seuraan, mutta meillä saa leikkiä videot, on sitten vähän uudempia. Nämä on siihen hetkeen, mitä toivotaan, että tänä kesänä ei yhtään tule täällä. Nokialla rupesi ainakin nyt tosi kauniisti ukkoskuuro väistymään ja aurinko paistamaan. Toivotaan, että kesä on valtava aurinkoinen ja kaikki touhut melkeinpä tehdään ulkona. Saa näistä videoista vinkkiä sinne uloskin, mutta sitten myös niihin hetkiin, kun sitä räntää tulee poikittain ja pimeys valtaa jo iltapäivän tunteina, niin on ehkä hyvä löytää sitten myös tekemisiä ja välillä ideoita tarjoiltavaksi sinne lapsille sisälle olkkariin. Tämä on meidän joidenkin sisusta ja vanhempien kauhistus, kun sohvatyynyt lähtee paikoiltaan ja lähdetään esimerkiksi tekemään temppurataa niistä. Rahit löytää uusia paikkoja, lapset sisustaa olohuoneen paljon kauniimmaksi kuin me vanhemmat osataankaan. Lisäksi täällä esimerkiksi ilmapallotennistä tehdään sanomalehdistä patjoilla erilaisia temppuja. Kepparit on ainakin kovasti meidän tyttärillä, niin kepparit otetaan käyttöön ja tehdään niille huolellisesti rataa. Myös hyppynaroja hypitään sisällä ja siinä pääsee kanssa aikuisetkin mukaan. Ja erilaisia palloiluideoita kotona hyvinkin pehmeillä palloilla, ettei särjätä kristallilaseja tai kahvikuppeja. Kuppeja, niin siihen löytyy paljon näistä ideoita. Tässä lapset on kivasti äänessä näissä videoissa ja tekemässä itse näitä erilaisia ratoja. Ihana kysymys tuli chatissa, mistä videoita pystyy katsomaan, niin neuvokasperhe.fi, mikä nyt tuossa diassakin näkyy, niin se on esimerkiksi sellainen, että kun sieltä menette osuja on liikkuminen, joka on heti siellä syömisen jälkeen. Hampurilaisvalikko löytyy oikeasta ylänurkasta, jos mobiilisti käytät, ja sieltä liikkumisen klikkaamalla auki, niin pääsette näihin perheliikunta sisällä ja perheliikunta ulkona videoihin. Oikein hyvä kysymys. Lisäksi nämä kaikki löytyy tosiaan meidän Neuvokasperhe YouTube-kanavalta. No sitten sisäliikunnasta hypätään luontoon. Neuvokasperheessä tuetaan totta kai harrastuksia, ne on oikein hyviä.
kuitenkin semmoinen liikkuva perhearki on ihan mahdollista ilmankin niitä. Ja yksi ihana paikka siihen perheliikuntaan on metsä. Seikkaile metsässä -videoissa perhe yhdessä voi rakentaa risuista majaa. Siinä pääsee luovuus käyttöön, minkä näköinen on juuri teidän perheen maja. Ja myös ötököitä laitetaan purkkiin ja mietitään, että mitä ne syö, millaisia värejä niistä löytyy muun muassa. Totta kai päästetään vapaaksi sitten myös. Parkkourun aika in ollut nyt viime aikoina myös. Metsähän tarjoaa parkkouriin aivan mahtavan maaston. Siihen vähän ideoita tarjoilee toi metsäparkkouruvideo. Ja nämä kaksi viimeistä myös sitten pysäyttää meitä vähän sen luonnon ihmettelyn äärelle. Mistä kaikkialta luonnosta voidaan löytää kasvoja? Mistä me vanhemmat, mistä lapset yllättää näissä ehkä siinä mielikuvituksen runsaudessa on aina voittaa meidät vanhemmat, missä näkyykin silmiä ja suuta ja nenää. Ja sitten myös se ihan luonnon aistiminen yhdessä on näissä tosi ihana video. Ja me pysähdytään kokeilemaan, tunnustelemaan, haistelemaan, ehkä maistelemaankin luonnon antimia ja sitten juttelemaan niistä meidän kunkin perheenjäsenen kokemuksista. No, emme suinkaan unohda perheen pienimpiä olohuone-sirkusvideot, kun oltiin tehty, niin tuli paljon toiveita, että voi kun näitä olisi myös vauvoille. Ja tähän toiveeseen vastattiin meidän vauvasirkusvideoilla. Siellä on 8 erilaista videoa. Musta ihan sulosin on toi pusupunnerrus, mikä itse asiassa toimii aika hyvin myös vähän isomman lapsen kanssa. Ja meidän tyttäret on muun muassa laittaneet nuken lattialla ja tehneet itse pusupunnerruksia näin. Eli taas mielikuvitus on rajana. Ja muistan yhden yläkoulun terveydenhoitajan sanon, että joo, vähän vinkkaan näitä myös noille teideille, että ihan hauskaa tyttö- ja poikaystävillekin esimerkiksi. Eli taas mielikuvituskäyttöön, keksikää juuri teidän perheen tavat hyödyntää näitä. Mutta vauvathan nauttii siitä, että aikuinen saa siinä pikkusen hartialihasta vahvistusta tai muuta, ja sitten läheisyyttä, vuorovaikutusta molemmille. Lakona keinusta, varmasti monen kanssa tunnistama leikkimistä. Niissä keinutellaan sitä pienoista lakonan molemmista päistä tai sitten yksinkin pidettynä. Lentokone on ehkä niitä perinteisiä kanssa, missä aika moni meistä on lennellyt. Sivukyykky on aika veikeä kanssa vahvistamaan keskivartaloa ja jalkojen lihaksia. Vauva pääsee siinä hyvin lentämään. Ja myös esimerkiksi lantionnostoja ja muita tällaisia. Sieltä voi löytää ideoita siihen ekon elinvuoteen, ja kannattaa tosiaan katsoa se myös sellaisilla omin silmälasin, että mihin niitä voisi muuhunkin hyödyntää. Suloisuustakuu on kyllä niiden vauvojen ilmeissä ja nauruissa. No sitten hypätäänkin sinne vauvoista ihan sinne varhaisteineihin. Eli meidän ihan uudet trikkausvideot, jotka tuli tämän vuoden 2021 alussa. Ennen kaikkea nyt koululaisille suunnatut videot. Pistäpä chattiin, onko ehkä ensimmäinen kerta, kun kuulet sanan trikkaus. Nimittäin mulle oli, kun näitä ruvettiin tekemään. Trikkaus on näyttävä potkuja, hyppyjä, akrobatiaa yhdistävä laji. Laji, jossa on kyllä tosi makeen näköisiä liikkeitä. Me tehtiin sellainen sarja, missä on helpoimmassa päästä hauskoja ja tosi näyttäviä trikkausteppuja, jotka ollaan tiimin kanssa testailtu vähän läpi ja kyllä siinä ei nyt ihan noin makeasti mennä kuin lapset näillä videoilla, mutta pikkuhiljaa ehkä kesäloman nurmikoilla lähdetään möyryskuutteja ja pop 360.
Näissä videoissa on ihanaa meininkiä, jos teillä on siellä koululaisia kotona, niin kannattaa ehdottomasti näyttää ja haastaa kokeilemaan. Videoissa näkyy myös hyvin turvallisuusseikat ja ne asteet, miten voi pala palalta liikettä lähteä harjoittelemaan. Ei tarvitse hypätä heti tuota POP360, ihan niin kuin toi Johannes valmentaja hyppää tuossa kuvassa, mutta tavoitteita on hyvä olla ja ilon kautta näihinkin lähteä kokeilemaan ja innostumaan. Aiva Routo sanoo chatissa, trikkaus vielä ainakin yhdelle. Joo, mutta ehkäpä tulevaisuudessa yhä tunnetumpi. Nämä löytyy sieltä perheliikunta kotona -osuudesta. No sitten vielä koontina, hauska eläin, joka on toinen, mistä saadaan kyllä tosi paljon kiitosta. Kiitosta eläin, joka on tykätty monien perheiden keskuudessa ihanien eläinten asentojen ja eleiden ja liikkeiden avulla. Venytetään kehoa ja huolletaan kehoa. Esimerkiksi kuten tuossa kuvassa norsun korvat laitetaan käsistä ja venytellään kylkeitsessä. Tässä kun nostin itse, niin nostapa säkin, jos vaan tuntuu siltä, kädet ylös ja kokeile itsekin, miltä tuntuu, jos venytät. Mulla on täällä vähän helpompi, kun mä istun, jos sä pystyt seisomaan, niin ota leveä haara polvivarras ulospäin ja kunnon voimareisistä keskivartalosta vahvistat ja lähdet kaartamaan sieltä kylkiä. Ai että, tekee hyvää ainakin mulle tässä kohtaa iltaa lähes koko päivä koneella istuneena. Toivottavasti te olette myös vähän päässeet ottamaan liikettä sinne väliin, kenties taukoliikuntaa ja muuta. Hauska sä eläin, joka videossa lisäksi venytetään selkää, niin kuin kissa, ja sitten hoitaa vähän tanssiasennossa tasapainoa. Olisiko se hiiren tavoin kuin tanssi. Eli niitä kannattaa kyllä kokeilla. Moni sopii erinomaisesti kesänurmikolla ja kesälaitureilla tehtäviksi. Ja moni lapsi tykkää tämän tyyppisestä myös vähän rauhoittavammasta liikunnasta ja juurikin sitä keho huoltavasta ja liikkuvuutta lisäävästä liikunnasta. No, ehkäpä teilläkin on jo pyöräilty jonkun aikaa, ehkäpä harjoiteltu pyöräilyä tai jo konkarin elkein otettu kypärät ja pyörät esiin. Pyöräilyvideoita meillä on paljon ihan siihen opetteluun. Jos se on vielä teillä edessä, että opetellaan pyöräilyä, niin siihen vinkkejä, käytännön vinkkejä, miten sitä vanhempana voi tukea ja tarkasta auttaa ja kypärän varmistamiset ja muut pyörän turvallisuusvarmistukset. Myös sitten siellä pyöräilyvideoissa vähän harjoitellaan isompienkin juttuja, esimerkiksi sitä, kuinka hitaasti pystytäänkään ajamaan tai mennään pujotteluratoja pyörän kanssa. Eli myös sitten tuo vähän lisää haastetta ja ehkä mielenkiintoa tässä kohtaa kesääkin siihen pyöräilyyn ja vähän uusien taitojen opettelua sitten joka ikäisellä. Sitten joskus, kun tulee se pimeä märkä aika, niin tiedätte myös, mistä löytyy sitten talvileikkejä ja esimerkiksi taskulappusuunnistusta ja tämän tyyppisiä. Myös lumettoman talven leikkejä ja toki sitten myös lumileikkejä. Ja meillähän on se ihana tilanne, että samassa talossa on sydänmerkki, niin eväsretkiin meillä on paljon vinkkejä ja terveellisiä reseptivinkkejä sitten sydänmerkin resepteistä. Tämän tyyppisiä kokonaisuuksia. Annukka, sä saat jatkaa tästä. Mielelläni, kiitos. Ihanasti Elisa kerroit niin kuin vauvoille ja vähän isommille ja ihan murkuillekin niin kivoja liikuntavinkkejä, mutta tässä on semmoinen perheperjantai-idea, jonka on keksinyt perheen isä, jolla on 4 lasta, erikäisiä lapsia. Vanhin on vähän toisella kymmenellä ja sitten on 3 kappaletta aika näitä pieniä, ja tämä isä mietti, että mitä ihmettä, kun olisi kiva tehdä yhdessä jotain ja olisi kiva liikkuukin, mutta miten nämä eri-ikäiset saadaan niin kuin yhdessä liikkumaan. Ja niinpä hän keksikin tämän perheperjantain, eli he otti tavakseen niin, että joko ilta tai päivä kerran viikossa, jolloin perheellä on aikaa toisilleen. Siihen ei oteta mitään muuta, vaan pidetään se perheeseen yhteisenä aikana. Ja vuoroviikoin kukin perheenjäsen saa keksiä, että miten liikutaan yhdessä.
Ja silloin on todella kaikki mukana, vaikka ne isommatkin voisi ajatella, että no, mitäs toi nyt on. Mutta mukana, kun näin on sovittu. Ja joskus on tehty jopa kirjallinen sopimus, että perheen yhteinen sopimus, että se perhe perjantai tai mikä ikinä onkaan perhesunnuntai aamupäivä, niin silloin lähdetään yhdessä ja vuorotellen mietitään, miten liikuttaisiin tänään yhdessä. Ja motivaatio näille pienemmille ja varsinkin näille isommille tähän osallistumiseen syntyy siitä, että odottaa sitä omaa vuoroja, että milloin minä 12-vuotias sanonkin, että nyt koko perhe lähtee. Mikä se oli Elisa, oliko se trikkaamaan? Joo. Joo, aika hauska. Ja silloinhan ne muut on, että mitä nyt tapahtuu, että se on aika jännääkin. Ja silloin lähtee isä ja äiti mukaan trikkaamaan ja nämä pienemmätkin. Ja mikä hauskaa oli tällä perheellä, niin johonkin tapaamiseen näistä pienemmistä lapsista oli joku toivonut, että otetaan isovanhemmat mukaan. Ja isovanhemmat asukin siinä aika lähellä, niin ei muuta kuin mukaan. Ja sitten mentiin koko lähisuku, mentiin sen pienemmän toiveella sitten liikuttiin silloin perheperjantaina. Ja tässä heillä oli ajatus, että kun perhe on kuitenkin aika semmoinen, kaikilla on vähän vipinä ja vähän touhua, ja joskus on vähän sisaruksia vaan pientä kinaakin ja semmoista, että nyt kaikki semmoiset kiireet ja kinat ja että pois mielestä, ja kaikki saa heittäytyä. Että tavallaan mä vähän niin kuin mietin, että aika ihana ottaa se isovanhemmatkin vaikka mukaan, ja sitten se 4-vuotias sanoi, että nyt ollaan kaikki matoja. Ja sitten saadaan se isäiti ja isoisäkin sinne madon lailla luikertelemaan ja heittäytymään, niin voi vaan arvata, kuinka hauskaa se on. Itse asiassa loppujen lopuksi kaikille, ei vain niille pienille, vaan myös niille isovanhemmille ja lasten omille vanhemmille. Ja sitten heillä tämä perheperjantai päättyi siihen, että joko sen tuokion jälkeen tai sitten iltapalakeskustelun yhteydessä, niin kaikki sai kertoa, että miltä se tuntuu. Oliko se helppo, oliko se vaikeaa, oliko se tosi hauska nähdä, kun se isoäiti luikerteli siellä nurmikolla tai ihan aidosti mukavassa ilmapiirissä, että miltä tuntui. Ja sitten päätettiin taas, että kenen vuoro on viikon kuluttua. Ja sitten se sai alkaa se, kenen vuoro oli viikon kuluttua, niin miettimään, että mitä me tehtäisiin, mikä minusta olisi kivaa, että kaikki lähtisi siihen mukaan. Ja tästä pikkuhiljaa tämä isä kertoi, että tuli semmoinen olo, että koko perheelle ja kaikille perheenjäsenille, että mehän ollaan itse asiassa aika liikkuva perhe. Että jos sitä tarkastelin, niin voi olla, että ei kaikki ehkä tiukasti ajatellen ollutkaan varsinaista liikkumista, mutta kaikki liikkeen liikkuminenhan on hyväksi. Eli ihanasti he pystyivät sanoa, että me liikutaan yhdessä ja tehtiin milloin mitäkin. Että tämä on semmoinen idea, mikä on kiva, jos nappaatte ja mietitte, että mikä se hyvän ajankohta on just teidän perheelle. Eikä se tarvitse kestää pitkään. Se voi olla vaikka ihan tunnin juttu tai puolen tunnin juttu kotipihalla, missä tahansa. Mutta se, että vuorotellen saa sen ehdotuksen ja päätöksen tehdä, että mitä nyt tehdään, niin se innostaa. Hyvä Elisa, paatko seuraavan vinkin sitten? Bingot. Joo, varmaan meille kaikille bingo, ainakin meille aikuisille bingo on tuttu. Ollaan ehkä joskus pelattu ja huudeltu bingo, bingo, bingo. Ja nyt on olemassa tämmöisiä luontobingoja. Luontobingo ja toisen nimi on talvibingo. Eli Suomen Latu on tuottanut tämmöiset luontobingo-materiaalin, jota saa sitten tulostaa vaikka Googleen. Voitte laittaa, että luontobingo ja siihen perään kirjoittaa Suomen Latu. Niin ainakin kun mä tein niin, niin tuli suoraan näihin sivuille, missä nämä voi tulostaa. Ja lähtee sitten perheen kanssa luontoon, ottaa vähän kynää mukaan. Ja tätä voi tehdä, että jokaisella perheenjäsenellä on oma kortti. Tai sitten voidaan tehdä parittain tai ryhmissä tai ihan miten vaan. Ja lähdetään liikkumaan luonnossa ja katsomaan, miten siellä luonnossa on. Että tuleeko vastaan orava tai näkyykö siellä käpy. Tai. Ja sitten kun tuosta kortista jonkun sanan sieltä löytää, niin rasti siihen. Ja kun viis on vaakasuorassa, pystysuorassa tai pinottain peräkkäin, niin ei muuta kuin kovaa saa kiljasta, että bingo, bingo, bingo. Ja sitten tämän kortin kanssa voi jatkaa, eli pikkuhiljaa yksi sun toinen huutelee siellä bingoa, ja sitten saadaankin loppujen lopuksi kortti täyteen. Ja se, mikä musta on tosi kiva, ja lapset kyllä taatusti innostuu siitä, että
nämä bingot sisältää näitä asioita luonnossa, mutta mikä estää perhettä tekemässä omaa bingoa? Eli paperia käteen ja kynä käteen ja lapset yhdessä tai vaikka lapset voi tehdä itsekseen keskenään bingon ihan kuinka vaan ja keksiä, että mitä sieltä luonnosta voisi oikein löytyäkään. Sieltä voi tulla vähän samoja kuin tässä bingossa on, mutta sitten voi tulla ihan eri juttujakin. Ja se on niin kuin meidän perheen bingo. Mutta tätä kannattaa kokeilla ja voi sanoakin, että sitten bingon saa huutaa vaikka kuinka kovaa, se on lapsista kiva, kun saa ihan oikein niin kuin sovitusti kiljasta siellä sitä bingoa. Hyvä. Sitten Elisa, seuraava. Mutta sitten niin kuin tuossa, tai Elisa alussa sanoikin, että lapset on erilaisia ja toiset syttyy heti ja toiset syttyy vähän hitaammin ja ollaanhan me vanhemmatkin vähän erilaisia. Joku meistä tykkää liikkua, toinen ei tykkää niin paljon liikkua, toinen tykkää liikkua näin ja toinen vähän noin, vähän eri lailla. Niin mistä me löydettäisiin vinkkejä lapsen innostamiseen, että lapsi innostuisi liikkumaan ja kurkataan, mitä täältä löytyy. Tämä vaikuttaa tosi hyvältä. Varmaan voitte monet te, ketkä olette nyt mukanakin tässä webinaarissa ja teillä on omia lapsia tai lapsenlapsia, niin varmaan uskotte, että hyvän näkemisen voima on ihan mieletön voima. Siis niin kuin tässä lukee, supervoima. Eli mikä on kiva meillä aikuisilla, kun me voidaan kehua, me voidaan kannustaa, me voidaan kiittää lapsia ja tietenkin toisiammekin siinä tilanteessa, missä yhdessä liikumme. Aina löytyy kehumispaikkoja, kannustamisen paikkoja tai kiittämisen paikkoja, vaikka kuinka pienestä asiasta. Ja silloinhan sitä just oppiikin, varsinkin lapset, just kun he huomaa, että he osaa ja jaksaa ja pärjää. Ja muut vielä huomaa sen ja vielä sanoo sen ääneen. Aika mahtava ilmapiiri tulee tämmöiseen perheliikunnan hetkeen. Eli myönteinen ilmapiiri ja yhdessä tekeminen on pohjalla siellä, että tämä supervoima huomaa, hyvä pääsee niin kuin vauhtiin ja voimaan ja esille siinä perheen yhteisen liikuntatuokion aikana. Tätä kun kokeilee oikein niin kuin ihan suunnitelmallisesti kokeilee, niin kiva huomata, mitä sitten seuraa. No entäs sitten, mikä muu voisi olla semmoinen kiva jippo? Liikkuminen ja perheen arki, niin kuin tuossa äsken jo sanoin, että arki on aika vilskettä monessakin lapsiperheessä. Ja, niin jotenkin tuntuu, että on aika lohduttavaa se, että 5 minuuttiakin on parempi kuin ei mitään. Eli on hyvä ajatellaan niin kuin liikuntana ihan kaikki, missä me liikutaan, itseämme liikutellaan tai liikutaan tai lähdetään liikkumaan, että mitään sellaista minimiaikaa ei tietenkään ole. Ja kotipihahan on ihan loistava paikka liikkua. Ja niin kuin joskus on ollut puhettakin, että ne lapset on kyllä niin kestäviä ja sitkeitä, että ei ne kyllä rikki mene, vaikka ne jostain pieneltä kalliolta liukuisikin alas tai tuossa poika roikkuu puunoksella, että jos vaikka ote pettäisi ja siitä tipahtaisi vähän alas, niin ei kun uudestaan kiipeämään. Eli ihan kaikki pienetkin liikuntahetket on hyvä käyttää hyväksi. Semmoisetkin, mitkä ei edes tunnu, että ne olisi liikuntaa. Ja sitten arkiliike, eli välimatkat arjessa pyöräilen, kävellen, päiväkotiin, eskariin, kouluun, kaverille, isovanhemmille, kauppaan, kyydissä tai itse pyöräille, riippuu mikä kestä lapsista on kyse, että niitä meillä varmasti kaikilla arjessa löytyy, että sitä pitää vaan hetken miettiä, että missä olisi semmoinen hyvä hetki meidän perheen elämässä, missä voisi tätä arkiliikettä sitten hyödyntää. Ja sitten anna lapsen loistaa, olla parempi kuin aikuinen. Mikä sen mukavampaa lapsille, kun huomaat, että hei, ei toi iskä tätä osaa näihin kuin mä osaan. Tai niin kuin, mitä äiti, onko toi noin vaikeeta, hei mummo, ei. Ja lapsikoina, kato näin, ota musta mallia. Sehän on aivan mahtava sille lapselle, kun se kokee, että se osaa ja pärjää. Ja siihen, kun se saa vielä kehut ja kiitokset päälle, niin ilta on tai päivä on pelastettu. Ja se, että kun lapset on niin erilaisia, että he tykkää erilaisista liikunnasta, niin jotenkin vanhemman rooli on aika sillä lailla mukavaa, että me voidaan tarjota kokemuksia lapsille vaikka minkälaisista erilaisista liikuntamuodoista. Jousiammunnasta, voimailuun, tanssista, kilpajuoksuun, ihan mitä vaan. Kyllä se lapsi sitten
kertoa, sitä paitsi me vanhempina kyllä nähdään, että oliko toi kiva juttu lapsesta vai eikö toi ollut kiva juttu, haluatko se lisää tuota vai sanooko se, että blää, toi ei ollut yhtään kivaa. Ja vaikka sanoisikin, että blää ei ollut kivaa, niin lajeja on niin paljon tarjolla, että sehän on vaan minun mielestä viksu lapsi, joka sanoo, että toi ei ollut mun juttu, jotain muuta voitaisiin kokeilla. Ja kokeilemalla sit löytyy usein se lapselle mieluinen tapa liikkua ja myös perheen yhteinen mieluinen tapa liikkua. Niin kuin siinä perhe perjantaissakin, niin sittenhän voi ottaa uusiksi jonkun semmoisen kivan, mikä joku perheenjäsen sitten keksi jonkun kivan tavan yhdessä liikkua. Ja se olikin niin kivaa, niin otetaan se kuukauden päästä vaikka uudestaan. Ja jokainen vanhempi voi olla hyvä liikuntakasvattaja ja onkin, että ei se vaadi mitään ihmeellisiä taitoja, että oman lapsensa kanssa touhuumista ja ehkä vähän semmoista tutkailua, että kun näkee, että mistä se lapsi tykkää tai mikä lapselle ehkä ei ole niin mieluista. Ja vanhemmuus, niin kuin tässä lukeekin, on maraton matka, että se on meille vanhemmille ikuista oppimista ja välillä vähän erehdystäkin ja välillä huomataan, että omat intressit ehkä vähän vie tätä liikuntaakin siihen suuntaan, mistä itse tykkää, mutta sitten kun kuuntelee vähän sitä lasta ja katselee sitä lasta, niin huomaa, että kyllä sieltä löytyy niitä yhteisiä tekijöitä koko perheelle, mitä yhdessä tykätään tehdä. No sitten, Elisa, voidaan mennä vähän eteenpäin. Tämä on musta aivan ihana kuva. Tämä on niin kiva kuva. Haasteiden kääntäminen taidoiksi. Että kyllähän totta kai lapsille tulee sellaisia tilanteita, liikunnassa, niin kuin meillä aikuisillekin, että joku asia tuntuu tosi haastavalta ja ajattelee, että en mä tota niin kuin opi. Ja sitten me aikuiset ajatellaan, että voi ei, ja lapset voi ajatella, että liian vaikeaa, mutta lapset onkin siinä myös niin näppäriä, että nehän keksiikin sitten siitä samaan tilanteeseen jonkun toisen ratkaisun. Niin kuin tässä on musta niin kiva, että jos pitäisi joku painavaa taakkaa kantaa, niin ei mitään, hypätä sen päällä ja jaloilla pyörittämään. Jos annetaan joku vaikka liikuntaväline, vaikka mikä mailla se vaikka voisi olla pallopeleihin liittyen lapselle ja ajatella, että pelataan nyt vaikka sulkista, niin yksi, kaksi siitä voi tullakin. Lapsi päättää, että ei sulkista, että en mä tohon osu. Ja sitten se sanoikin, että ei, tässä tulikin nyt keppihevosille, pannaan tämä tälleen esteeksi, että tässä tulikin tämmöinen keppihevosrata. Käytetään sitä sulkapallomailla siinä apuna. Ja sitten vanhempana tietenkin ei me sitä jarruteta, vaan päinvastoin, mitähän meidän piti tehdä, meidän piti vaan kannustaa ja kehua, että vau. Wow, sä keksitkin tommosen. Ja sitten ehkä sille sulkapallon pelulle vaikka esimerkkinä voi olla joskus myöhemmin lapsella into sitten kokeilla sitä. Mutta lapsi on aika luova, ja kyllä meistä vanhemmistakin tosi moni on luova, että keksitään sitten vaihtoehtoinen. Koska se on tärkeää, että lapsille ja niin kuin meille aikuisillekin, että me saadaan semmoista onnistumistakin liikkumisessa ja liikunnassa, ja jotenkin tulee semmoista positiivista tekemistä, ja se ilmapiiri on semmoinen positiivinen. Vaikka kyllä tietysti siihenkin liikuntaan kuuluu sekin, että joskus tuntuu, että tämä on niin vaikeaa, mutta sitten voidaan ajatella, että tehdään nyt muuta ja ehkä myöhemmin sitä opetellaan sitten jotain taitoja esimerkiksi. No mitä sitten Elisa, kun meillä nämä me aikuiset, me isät, äidit ja isovanhemmat ollaan kyllä kaikki vähän erilaisia liikkuja. Suomessa on tehty väitöskirja työtäkin tästä liikkujatyypeistä. Eli joku meistä on elämysliikkuja, toinen on kova kilpailija ja kolmas on semmoinen, joka haluaa tuottaa liikuntaa, eli se ohjaa ja järjestää paljon ja opettaa. Ja joku on semmoinen tunnollinen uurastaja, niin kuin hiki lentää, kun pitää katsoa aktiivisuusmittaria kellossa. Ja joku on semmoinen himoliikkuja, se on tuolla keskellä alhaalla oikein semmoinen liikunnan suurkuluttaja. Toinen miettii, että on järkevä liikkua, koska se on terveyden kannalta hyvä asia. Ja sitten viimeinen on vielä tämmöinen liikunnan kolhimalo, joka ehkä muistaa tamburiinit koulussa ja muistaa, että ei ollut niin kiva koulun liikuntatunneilla. Että näinhän me ollaan me aikuiset. Me varmaan löydetään itsemme kukin jostain noista, että kuka meistä on mikäkin näistä. Ja liikutaan ehkä, tai pyritään ehkä omiakin lapsia ohjaamaan sitä kautta, että jos elämysliikkuja tykkää musiikista ja tanssista, ja sitä helposti me ajatellaan, että ehkä se meidän tyttökin tykkää siitä elämysliikunnasta ja tanssista, ja ohjataan vähän siihen suuntaan, tai jos mulla on kauhean kova kilpailu vietti, että montako metriä sain, ja montako sekuntia meni, ja ennätys parani, niin ajatellaan, että se meidän lapsikin tykkää ehkä siitä, että nyt otetaan sekuntikello mukaan.
Mutta näin yksinkertaisesti ei olekaan, mutta on ehkä hyvä huomata tämä, että keitä kaikkia ja minkälaisia liikuntatyyppejä just teidän kotona löytyy. Ja katsotaan muutama vinkki meille vanhemmille, että miten kannattaisi hyödyntää tätä liikuntatyyppiajattelua. Eli tähän on koottu sellainen pieni muistilista vanhemmalle ja isovanhemmalle. Eli usein se, että millainen liikuntatyyppi sinä isänä tai äitinä tai isovanhempana olet, niin saattaa heijastua siihen, että millaisia liikuntatilanteita tarjoat lapsellesi. Hirveän luonnollisesti, että näin käy. Mutta niin kuin äsken sanoin, että lapsen liikkuvatyyppi ei olekaan ollenkaan se sama, mikä sulla. Että se metrien tai sekuntien laskeminen ja seuraaminen ei yhtään sytytä sun omaa lasta. Mutta toisaalta tämä erilaisuus on kiva mahdollisuus ja se voi niin kuin sitten vahvistaa molempia. Että välillä tehdään, liikutaan yhdessä näin ja välillä näin toisella lailla. Mutta hirveän tärkeää on oikeastaan saatella, että lapsi oppii siihen liikuntaan ja pysyy semmoinen mukava myönteinen ilmapiiri, niin meidän vanhempien isolla korvalla kuulla ja katsella sitä oman perheen lapsia. Ja hyväksyä se, että kaikki liikuntatyypit on niin kuin tasa-arvoisia, mikään ei kuvaa sitä, että, tai se pääpaino ei ole sillä, että kuinka aktiivinen olet ja kuinka hyvä olet, vaan meidän sitä omaa suhtautumista liikkumiseen. Kuuntele lasta. Seuraa hänen puuhiansa, näet heti, minkä tyyppisestä hän tykkää ja sitten mistä hän niin kuin nauttii ja mitä hän vaikka siinä perheperjantaisessa, että minkä tyyppisen hän itse, kun hänen vuoro on, niin minkä tyyppisen liikunnan hän valitsee. Ottaako hän, sanooko hän, että otetaan sekuntiello mukaan tai metrimitta mukaan vai mitä hän haluaa sitten? Haluuko hän sen ottaa sen pehmolelun ja miettiä jotain muuta sitten, miten liikkua? Ja hirveän kiva lapsista on se, että he saa itse suunnitella vanhemmankin kanssa, mutta että se vähän niin kuin se johtoasema siinä suunnittelemassa olisi sillä lapsella. Että vanhempi myötäilee ja lapsi saa tehdä niin kuin päätöksiä ja vanhempi vaan hoksaa, että oi mitä sä keksitkin, että toihan kuulostaa kivalta ja tehdään noin niin kuin sä ehdotit. Ja niin kuin sanoin, että joskus on niin, että kyllä siinä liikunnassa lapsikin törmää niin kuin aikuinenkin siihen, että aina ei ole helppoa, vaikka kuinka haluaisi vaikka sitä sulkapalloa oppia, mutta se vaan ei meinaa luonnistua, niin sittenhän meillä on kiva tehtävä, kun voidaan isänä tai äitinä niin kehua lasta siitä, että hienosti sä yritit ja kohta se siitä onnistuu, että harjoitellaan yhdessä vaan lisää. Ja niin kuin tuossa sanoinkin, että mitä teidän perheessä pidetään liikuntana, että kaikenlainen liikuntahan on tosi tärkeää ja arvostettavaa. Että hyvin semmoinen matalan kynnyksen liikkuminenkin ja leikithän on lapselle liikuntaa, että ehkä mitä pienempi lapsi, niin olisiko se sitä tärkeämpää, että se ei ole niin kovin määrätietoista ja niin tiukasti suunnitelmallista ja semmoista etenevää, vaan että ihan kaikki, ihan ne puussa roikkumisetkin on niin kuin loistavaa liikuntaa lapselle ja yhtä lailla aikuiselle, milloinkohan ollaan viimeksi kokeiltu puissa roikkumista me aikuiset. Ja tuosta tulikin sanoneeksi jo, että puhutaan lapselle myönteisesti liikunnasta. Ja yksi aika kiva tapa, mikä meilläkin, mä muistan, vaikka meidän lapset on jo kohta nafti 30-vuotiaita, niin muistan aina se, että kun näitä liikuntauutisia ja urheilua myös katsottiin telkkarissa ja niistä puhuttiin, niin jotenkin se auttoi sitä, että ne innostui siitä. Ja kun ne näki vaikka jotain yleisurheilukisaa televisiossa, niin ei siinä kauan mennyt, kun ovi kävi ja sitten mietittiin, että kuinka pitkälle mä hyppään, niin kuin nekin hyppäsi siellä pituuskilpailua yleisurheilukisoissa, että haluttiin tai otettiin joku keppi ja mä olen nyt sitten keihäänheittäjä, että miten pitkälle lentää, että kyllä se niin kuin sytyttää monta kertaa lapsia, kun ne näkee. Ja kun se liikkuminen ja liikunta on niin kuin läsnä siinä perheen elämässä. Tällainen tavallinen arkinen asia, joka sinne sitten sulahtaa sinne perheen arkeen. Milloin pienempänä, milloin isompana annoksena. Hyvä. Ja sitten me voitaisiin Elisa vielä mennä eteenpäin. Ja oikeastaan päästä siis sut kertomaan, että mistä ideoita koko kesäksi perheen yhteiseen liikkumiseen. Kiitos, Annukka.
Mun piti tietenkin oikein ihan purea kieltä, että mä sanonut sitä tuossa alussa, kun mä tiesin ja muistin, että me ollaan tähän loppuun se laitettu. Mutta tämä webinaari osui nyt kyllä täydelliseen ajankohtaan. Nimittäin meillä on eilen alkanut koko kesän jatkuva Mitä tehtäis? -videosarja. Ja juurikin kaikki nuo videot, mitkä luettelin teille tuossa aluksi, niin jotakuinkin kaikki tuutte näkemään nyt joka maanantai ilmestyvässä uudessa liikuntaideassa ja videossa vähän uudella ilmeellä. Eli sieltä löytyy niin vauvasirkusta kuin trikkausta, kuin olohuonesirkusta ja luonnon ihmettelyä, pyöräilyä ja muuta, niin kannattaa tässä kohtaa viimeistään ottaa se kännykkä käteen, ellei et ole siellä jo surffailu ihanasti, te olettekin sieltä kysellyt, että mistä näitä löytyy, niin neuvokasperhe.fi/liikkuminen on osoite, mistä löytyy tällä hetkellä kokokin sarja, voit sieltä jo varaslähdössä kurkata, tai sitten ota se sun somekanava, on se sitten Facebook tai Instagram, niin näillä molemmilla meidän neuvokasperhetileillä joka maanantai näette aina uuden viikkoidean. Eli itse ajattelen, että aika kiva tapa jatkaa tästä, jos webinaari on nyt herättänyt vähän ajatuksia ja on tuntunut jotkut ideat semmoiselta, että voisi kokeillakin, niin nyt kun laitatte neuvokasperheen somekanavat seurantaan Facebookissa tai Instagramissa, niin me pidetään huolta siitä, että kerran viikossa vähän muistutellaan ja kertoillaan taas uutta videoideaa sinne kesän koululaisten äitiin, mitä tehtäisi -kysymykseen. Ja siellä on paitsi tosiaan liikuntaa, niin sitten sitä yhdessäoloa ja yhteisen hetken äärelle pysähtymistä. Niin kannattaa ottaa nämä somekanavat seurantaan tai käydä jo varaslähtöllä siellä neuvokasperhe.fi/liikkuminen kurkkaamassa, että mitä kaikkea tänä kesänä tuleman pitää. Yhdessä Mieli ry:n kanssa ollaan nämä teille tuotettu. Ja lisäksi haluan tässä lopuksi muistuttaa tai kertoa, ja itse asiassa tosi mielellään taas chat-kentässä kuulisinkin, että oliko tämä ehkä kenties ensimmäinen kerta, kun neuvokas perheestä kuulit. Tiesitkö ennen, että Suomen Sydänliitolla on 15 vuotta ollut tämmöinen lapsiperheiden terveyttä edistävä toiminta? Ja se, mitä kaikkea muuta me liikunnan lisäksi ollaan, niin me halutaan nimenomaan korostaa sitä terveystaitoajattelua, mitä Annokko ihanasti sen kivikuvan avulla kuvasit. Sitä, että me käännettäisiin ne monet haasteet ja puutteet, mitä meillä itse kullakin on verrattuna terveisiin elintapoihin, niin käännettäisiin ne niiksi terveystaidoiksi. Niitä me opetellaan me aikuiset ja meidän lapset on hyvin, hyvin herkässä iässä oppimassa monia terveystaitoja. Ja kaikki se terveystaitoajattelu lähtee siitä, että me juuri tällaisina ollaan arvokkaita ja hyviä, ainutlaatuisia just sellaisina kuin me ollaan, ja niin meidän lapsetkin. Ja sieltä pohjalta me halutaan pitää hyvää huolta itsestämme, hyvinvoinnistamme ja perheemme hyvinvoinnista. Ja neuvokasperhe.fi-sivusto sekä meidän somekanavat tarjoaa paljon ideoita, videoita, perhearjen makuisia vinkkejä siihen, että ne terveet elintavat olisi siellä kuuluisien ruuhkavuosien tai perhearjen palapelien keskellä mahdollisimman helppoja kokeiltavia, että olisiko toi syömisen vinkki tai toi resepti vaikka meille nyt helpottama. Siellä on esimerkiksi vinkkejä valikoimaan syömiseen ja nirsoiluun, joka on aina tosi suosittu juttu meillä. Tai meidän perheen ruokaviikko, missä on reipas 40 reseptiä yhteistyössä Sydänmerkin kanssa tehty helpottamaan sitä arjen ruokasirkusta. Sitten siellä oli tämä reilu runsas liikuntaosuus, mistä tiedätte te jo hyvin paljon tämän päivän osalta. Lepoosuudessa on vinkkejä lapsiperheen nukkumiseen, joka on hyvin tärkeä teema, ja myös rentoutumiseen. Siellä on mindfulness-harjoituksia, joita löydätte meidän YouTube-kanavalta myös paljon. Lämmin suositus nauttia niistä ja pysähtyä tämän kesän äärelle. Perhearkiosuus taas on runsas osuus täynnä ruutuajan vinkkejä, tunnetaitojen ajatuksia, arkirytmiä.
Ja tässä osuudessa on ehdottomasti eniten tehtäviä, joita tiedetään, että perheet käyttävät paljonkin sieltä katsomassa ja kurkkimassa. Ja myös ehkä olette saattaneet neuvolassa tai muualla, niin kouluterveydenhuollossa tai muualla törmätä. Keho-osuudessa on vinkkejä siihen, miten tukea lapsen tervettä keho- ja ruokasuhdetta, kehotyytyväisyyttä. Ja lisäksi siellä on paljon perheiden ajatuksia siitä, että miltä tuntuu, kun oma lapsi on ylipainoinen ja mikä meidän perheellä siinä on se paras vinkki, mikä meillä toimii. Siellä on meidän perheen hyvinvointikurssi, joka tarjoaa monenlaista erilaista pohdittavaa siihen teemaan ja paljon erilaisia tehtäviä. Lämmin suositus käydä kurkkaamassa, jos nämä teemat kiinnostaa sinua. Ja käy vinkkaamassa myös kaverille, jos tuntuu, että tänään sellainen kolahti. Esimerkiksi jakamalla meidän nettisivusta screenshotti tai jakamalla joku meidän somekanavan postaus, jos tuntuu, että joku siellä on semmoinen, mikä tänään sulle osui ja upposi liikunnasta esimerkiksi. Me halutaan muistuttaa, että me ollaan laajasti somessa. Paitsi siellä Facebookissa ja Instagramissa, niin meidän löydät myös Twitteristä, YouTubesta ja Pinterestistä. Myös Sydänliittokanavat sekä Sydänmerkkikanavat kannattaa ottaa seurantaan, niin saatte paljon terveen hyvinvoivan arjen käytännön vinkkejä, arjenmakuisia ajatuksia siihen omaan arkeenne. Sydänliittoa kannattaa myös miettiä, että olisiko se semmoinen, mihin tulet jäseneksi ja tuet sillä lailla paitsi sydänsairaiden eteen tehtävää, heidän tueksi tehtävää toimintaa, niin myös terveyden edistämistä ja esimerkiksi lapsiperheiden hyvinvoinnin parissa tehtävää toimintaa. Neuvokasperhe.fi-sivu oli se, mistä löydät lisää paljon lapsiperheille, ja sydän.fi on sitten se, missä on todella paljon erilaista materiaalia niin aikuisille kuin sitten ihan oikeastaan vauvasta vaariin saakka. Ja Sydänmerkki on se sivusto, missä sitten niitä reseptejä. Chatissa on tullut kommentti, että neuvokasperhe on tuttu ja mielestäni tosi hyvät sisällöt. Lämmin kiitos palautteesta. Ihana kuulla. Ja sitten tuli kysymys, että pystyykö tämän luennon katsoa tallenteena, niin kyllä, mikäli vaan tekniikka on suotuisa ja ukkoskuurotkin näyttää väistyneen, niin painan tuota pikaa meille tämän tallenteeksi ja loppuviikon aikana on sitten näkyvillä YouTube-kanavalla Sydänliiton puolella. Tässä kohtaa, Annukka, onko sulla muuta vai kiitetäänkö me osaltamme? No oikeastaan mä toivon vaan kaikille kuulijoille ihanaa kesää, ihania hetkiä koko perheen voimalla. Ja joskus vaikka isovanhemmatkin mukana, niin liikkumisen ääressä. Nautitaan liikunnasta ja ulkoilusta ja yhdessä olemisesta. Kyllä, oikein aurinkoista ja ihanaa kesää kaikille. Kiitos, että olitte mukana. Moi moi. Moi moi.